Moi, mä oon Peppi ja tuun munkaan hoitamaan ja ratsastamaan mun hoitoponilla Rambolla. Ja eikä me mennään siis ottamaan Rambo tarhasta ja Rambo on siis tuolla pihattatarhassa. Nyt se oli auki. Näin. Tää on Rambolle tää pinkkiriimu. Rampoliini. Rambo tulikin nyt tähän jo valmiiksi, niin mä laitan sille vaan riimun. Riimu laitettu. Otetaan vaan Rambo pois tarhasta. Lähtee vielä toi ovi kiinni. Hoitopaikalle. Mä sain nyt siis laitettua Rambon tänne hoitopaikalle ja mä laitan sille nyt noi klipsit tuohon riimuun. Laitoin äsken noi klipsit tuohon Rambon riimuun ja nyt mä alan harjailee Ramboa ja otan samalla sen loimen pois. Ja siis mä äsken harjasin ja otin Rambon kaviot ja nyt mä päätin, että mä ehkä menen tänään siis puomeja ja vähän siirtymisiä ja joo. Ja mä menen Satualla ja tossa on ton Rambon varusteet. Äsken otin suitset pois ja sitten harrasin ja otin kaviot, mutta siitä ei tullut kauheasti videoa tai ei yhtään. Mutta nyt mä vien Rambon tarhaan ja tuon niille vielä heinät.
tuon tonne tarhaan. Ja nyt mä menen hakemaan noille poneille tuolla, jotka on tuolla Rambon tarhassa, niin heiniä. Noin. Rambo, mitä sulle kävi? Mä äsken siis vein noi kottikarjut takas tonne paikalle, missä ne oli. Ja joo. Mut siis tässä alkas olla tää mun hoitopäivä. Ja laita tykkäys, jos tykkäsit tästä ja haluaisit vaan lisää videoita multa. Ja joo, mut moikka!